Tässä lähetyksessä ollaan vakavien aiheiden äärellä, nimittäin puhutaan tästä psykoterapiakeskus vastaamoon kohdistuneesta vaan äärimmäisen karmeasta tietomurrosta. Toimitusjohtaja oli nyt tänään saadun tiedon perusteella pimittänyt yksi ja puoli vuotta tätä tietoa siitä, että tämä tietomurto oli ensimmäisen kerran tapahtunut. Ja Onneksi suomalaiset lähti sankoin joukoin tukemaan kaikkia niitä ihmisiä, joita tämä asia oli koskettanut, joita on oikeasti tosi paljon. Puhutaan tässä lähetyksessä siitä, että, että miten nämä voit saada apua, jos omalle kohdalle tämä asia on tapahtunut. Ja muutenkin puhutaan, puhutaan mielenterveysasioista tässä lähetyksessä. Sen lisäksi puhutaan, mitä tapahtuu Ranskassa ja oikeastaan ympäri arabimaailmaa tällä hetkellä. Nimittäin viime lähetyksessä puhuttiin siitä, kuinka sananvapauden oppituntia pitänyt yläkoulun opettaja joutuu Pariisissa kadulla raasti surmatuksi, päävedettiin irti. Ja siitä seurasi se, että Ranskassa oli laajoja protesteja sananvapauden puolesta ja tämmöistä islamismia vastaan ja myöskin tämän opettajan muistotilaisuudessa Emmanuel Macron, Ranskan presidentti, piti tämmöisen aika ison puheen, missä hän puhui siitä, että kuinka islam on kriisissä oikeastaan ympäri maailman. Katsotaan, että mitä on tapahtunut ja no tämä islamismin tuomitseminen sitten sai aikaan valtavan vastareaktion, puhutaan siitä. Sen lisäksi puhutaan pelikoneista sosiaali- ja terveysministeriö työryhmä on nyt antanut tämmöisen raportin, missä on vähän katsottu erilaisia vaihtoehtoja sen suhteen, että miten tätä pelaamista, joka on tosi koukuttavaa, niin voitaisiin niin vähentää ja miten näihin haittoihin voitaisiin puuttua. Ja siinä on myös yksi iso ongelma, josta suomalaiset kärsii tällä hetkellä, mutta se on semmoinen ongelma myös, mistä on vaiettu aivan liian pitkään. Ja jos jää aikaa, niin puhutaan sitten vielä ö, uudesta kansalaisaloitteesta, joka puolestaan koskee taas pieniä poikia, jotka on silpomisvaarassa. Nimittäin PS Nuoriso aloitti kansalaisaloitteen tämän ei-lääketieteellisen ympärileikkauksen kriminalisoimiseksi. Ja siinä on nyt muistaakseni yli 7000 allekirjoitusta tullut. Ja mitä tämä oikeasti niin käytännössä tarkoittaa, niin avataan sitä pikkasen myöskin. Ja tässä lähetyksessä tuttuun tapaan voi osallistua keskusteluun tuolla YouTuben kommenttikentässä ja myöskin sitten arvotaan joku kommentin kesken tämä teema muki tästä ohjelmasta. Noin, nyt pitäisi olla kurkkukin valmiina pitämään tunnin monologi. Tämä on melkoinen haaste aina, mutta, mutta, mutta. eiköhän tämä ala olemaan niin tuttua hommaa, että me selvitään lähetykseen loppuun saakka. Pistetään suora lähetys käyntiin täältä eduskunnasta oikein paljon lämpimästi tervetuloa sinulle. Tavallaan aluksi muutamia kommentteja, nimittäin musta vaan tuntuu ihan kauhean vaikealta nyt lähteä tota, niin, puhumaan, puhumaan niin kuin tästä vastaamo-aiheesta. Mä en tiedä, kiitä jokaista teistä niistä viesteistä, mitä olette laittanut tähän liittyen ja, ja, niitä omia kipeitäkin hetkiä, mitä olette jakanut. Oon niitä lukenut läpi, en ole kaikkiin kerennyt vielä vastata, mutta yritän vastata ja omalta osalta ainakin niin yritän tehdä kaikkeni täällä, mitä vaan ikinä voidaan tehdä, että saataisiin tämä tilanne muuttumaan niin, että jatkossa nämä asiat olisivat turvallisempia, yrityksellä olisi isompi vastuu luottotiedoilla, tämä luottotietokielto saataisiin tota, niin ilman, että maksaa ja niin edelleen, mutta Mä en oikein tiedä, että miten mä, miten mä lähtisin tätä aihetta käsittelemään, niin otetaan tähän vähän kommenttia, niin ehkä tämä tästä, Hirveän vaikea aihe oikeasti. <coughs> öm, täällä tota niin, niin, kirjoitetaan, että öm, just saavuin Plasmat Hoster. No tervetuloa lämpimästi sulle. Öm, Janssoni kirjoittaa 20 tuntia jo lähetyksiä tullu, niin rutiinilla tämä alkaa sujua. No näinhän se vähän, vähän saattaa olla. Öm, Voitko kertoa, mihin eduskunta on tuhlannut vuodessa 20 miljardia, kysyy Hessu Hopo. Siis eduskunnan budjettihan niin jakautuu moneen osaan. Siellä suurin osa ehdottomasti on nämä sotepalvelut. Sitten isona kokonaisuutena siellä on koulutus, tota niin kaikki siis varhaiskasvatus, perusopetus, lukio, ammattikoulu, ammattikorkeakoulu, yliopistokoulutus, kaikki niin kuin täydentävät koulutukset. Sitten siellä on turvallisuuteen liittyvää, niin kuin esimerkiksi poliisia, rajavartiolaitosta, siellä on armeijaa, eli siis aika paljon on niitä menokohteita. Hyvinvointiyhteiskunta rakentuu tällä tavalla, että, että julkinen sektori ottaa aika paljon vastuuta ihmisistä ja, ja siitä, että kaikilla on hyvä olla, niin, niin tämmöinen on tämä meidän malli, missä me eletään Suomessa, yhteiskuntamalli. Daniel Heikkilä, rakastan näitä älynväläystuokioita ehdottomasti lisää. No siitä en ole kyllä ihan varma, että tota, niin onko älynväläyksiä, mutta yritän jakaa niitä ajatuksia, mitä mun sydämellä on näihin, näihin aiheisiin liittyen, mitä viikon aikana on tapahtunut ja Yritän niitä purkaa mahdollisimman ymmärrettävälle suomen kielelle. Ne on jotku aika vaikeita kokonaisuuksia, että tekee itselläkin tiukkaa pysyä mukana, mutta yritän ottaa selvää ja niitä avata teille. Öm, Petri Lepu kirjoittaa, näin käy, kun ei hoideta tietoturvaa kuntoon. No, se on kyllä aivan totta, liittyy nyt tähän vastaamo psykoterapiakeskuksen tota niin, niin, keissiin, mutta. Ehkä me nyt päästään käsittelemään tätä aihetta, tuota, niin, niin antakaa anteeksi, tämä tuntuu vaan jotenkin, ei ole koskaan tuntu niin vaikealta niin pitää yhtäkään. Näitä on 20 lähetystä ollut nyt, mutta tota, niin, niin, tuntuu tosi vaikealta puhua tästä asiasta. Noniin. No niin, otetaan ensinnäkin tuo otsikko tuosta nyt esille, niin ehkä me sillä päästään niin eteenpäin. Eli Ilta-Sanomat kirjoittaa. Psykoterapiakeskus joutui tietomurron kohteeksi. Potilastiedot varastettiin. Sehän on, niin kun, mitä me ollaan nähty tässä vuosien varrella, niin on, on se, että niin kun hakkerit on murtautunut hyvin eri tyylisiin paikkoihin. Siellä on murtauduttu pankkeihin, siellä on murtauduttu uutissivustolle, joku 15-vuotias jätkä oli muistaakseni murtautunut ihan CNN ja kaikkien näiden isojen ö, uutissivustojen alustoihin ja, ja saanut, saanut, niitä kaadettua ja näin. Hakkerit siis ovat niin, niin, on tehnyt tätä toimintaa, tiedostetaan aina se, että niin kun kaikki järjestelmät, jotka on sähköisiä, niin niihin voi kohdistua riskejä sen takia, että jotkut ihmiset haluaa tehdä tällaista rikollista toimintaa ja aiheuttaa damakea yhteiskunnalle tai järjestölle tai uutissivustolle tai, tai mitä tahansa. Mut se mikä tekee tästä kokonaisuudesta niin, niin, äärimmäisen tuomittavan, hävyttömän sen, että minkä takia mä toivot, joka ikinen ihminen, joka on ollut osallisena tässä rikoksessa palaa helvetissä, on se, et tässä on oikeasti niin lähetty sellaisia ihmisiä niin kun, ahistamaan nurkkaan, jotka on muutenkin elämässä olleet jo niin kun, tosi syvissä vesissä. Ja. Siis niin kun, Me ollaan muutenkin niin kuin Suomessa puhuttu pitkään siitä, että ihmisten pitäisi lähteä hakemaan apua ja, ja niin kuin se, että on jotain ongelmia vaikka mielenterveyteen jaksamiseen muuhun liittyen, niin ei mentäisi vaan niin kuin aivan viimeisenä niin sitten, kun tuntuu, että nyt täytyy sieltä jyrkenteltä hypätä alas, vaan että voitaisiin mennä jo ennakkoon ja tästä voisi tulla tavallisempi asia ja se stigma häviäisi pois ja ollaan niin yrittänyt tosi paljon tehdä työtä tämän asian eteen ja niin kuin, onneksi ihmiset on hakenut apua, ihmiset on saanut apua, mutta että se on niin vaikea käsitellä näitä aiheita, kenenkä tässä kaha, ta, tahansa, aukasta niitä haavoja, Käy läpi, että vois se parantuminen alkaa. Ja sitten niin nämä hakkerit iskee tämmöiseen porukkaan ja niinku heidän potilastietojaan niin varastaa sieltä. Ja sitten alkaa vielä uhkoilemaan, että että jos sä jotain lunnoita makseta, niin sitten niitä lähdetään julkaisemaan. Ja mä voin niinku ymmärtää, että miten voi löytyä näin julmia ihmisiä maailmasta. Tämä on, niinku on niin sairasta, että ei mitään järkeä. Mä oon, mä oon niin kiitollinen siitä, että et suomalaiset lähti tosi... Niin kuin laajalla rintamalla näiden ihmisten tueksi ja osoittamaan sen, että me seistään rinnalla. Moni lähti tähän lukemattomuushaasteeseen, joka tarkoittaa siis sitä, että jos sulle tulee koskaan eteen tota niin, niin näitä tietoja niin kuin yksittäisten ihmisten niin kuin potilaskuvauksia, mitä tahansa, niin niitä ei lähdetä lukemaan, niitä ei avata. Ihan sama, vaikka olisi kuinka läheinen ihminen tai muuta, niin niitä ei lähdetä lukemaan. Ja presidentti tuomitsi tämän asian tosi vakavasti, sanoi, että, että tämä koskettaa niinku kaikkia suomalaisia. Niin itsessään ihmisiä, jotka on joutunut tämän teon uhriksi, niin on jo, oliko muistaakseni se 40 000 noin, mitä epäillään, ja, ja sitten sen lisäksi vielä heidän kaikki läheisensä ja muuta, Tämä koskettaa oikeasti kaikkia suomalaisia ja niitä on ollut, niin kuin itsellekin tullut silleen lähelle, että lukenut näitä viestejä, mitä olette laittanut ja nähnyt niitä, että miltä se niin kuin uhkausviesti näyttää, niin jokainen voi vain yrittää samaistua niin kuin sellaisen ihmisen tilanteeseen, jolle tämmöinen viesti tulee sinne sähköpostiin. Muistakaa se, kaikki jotka olette joutuneet tähän tilanteeseen, niin, niin poliisi on antanut hyvin selvän ohjeistuksen, että, että ei tule lähteä kommunikoimaan näiden rikollisten kanssa. Ja se on aivan ymmärrettävää, jos mietitään, että vaikka kuinka maksaisi jotakin, niin koskaan niin kuin ei voi tietää, että tuleeko se toinen uhkaa, se kolmas ja niin edelleen. Rikollisten kanssa ei kannata lähteä neuvottelemaan, vaan se on poliisiasia, siitä pitää tehdä rikosilmoitus. Ja kaikki me muut, niin, niin sitoudutaan siihen, että kukaan ei lukemaan, ja, ja sitä paitsi niin kuin muutenkin, niin meillä jokaisella niin kuin on erilaisia haasteita, ongelmia, vastoinkäymisiä elämässä, että niin kuin Mä en tiedä, mihin tämä kriisi tulee päättymään, mitä niin kun saadaanko nämä missä kohtaa kiinni. Mä toivon, että todella nopeasti saadaan kiinni ja, ja pidetään huolet, resurssoidaan niin, että, että tähän niin kun tutkintaan saadaan oikeasti niin kun aivan älyttömän isot paukut, että nämä tekijät saadaan kiinni. Mutta että, muista se, että vaikka se tuntuu kipeältä, että jos, jos, tulisi jotain tietoa ilmittäin näin, niin, niin me ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä, Ihmisenä oleminen tarkoittaa sitä, että tästä elämästä ei pääse kolhuitta läpi. Ja niin kun meillä on kipeitä kokemuksia ja muuta, mutta niin kun me ei tarvi hävetä sitä, että meillä on ollut vastoinkäymisiä, vaikka mitä on tapahtunut. Me ollaan kuitenkin kaikki yhtä arvokkaita ihmisiä, vaikka omalla kohdalla, vaikka mulla nyt ei ole, tota, ole tuollaiset tietoja, mutta niin kun Voin, voin sanoa, että esimerkiksi mulla niin on kaksi kertaa elämässä ollut vaikka burnoutti. Voisin kertoa ihan samaan niin kuin kukaisella tiedolla haluaa tehdä mitä tahansa. Ei siinä ole mitään hävettävää. Voin kertoa, että toisella kerralla oli niin, niin pitkällä minis tilanne, että tuntuu, että niin kuin ei jaksa edes vesilasia hakea. Että siis hakis vettä. Ei mennyt päästä sängystä ylös niin, niin kuin voimat oli lähtenyt. Tai vaikka yhden kerran mä muistan, tota niin, niin kävelin Oulujoen tota niin, niin yli ja mietin vaan, niin kun, siinä oli just ollut semmonen joku, joku semmoinen mustamaalauskampanja meneillään. Suomen Sepu oli sen niminen Twitterissä ja mä vaan mietin, että hyppäisinkö tästä, il, tästä tota niin, niin sillalta tuonne alas ja päättäisin elämäni sillä tavalla. Ja Nämä on semmoisia vastoinkäymisiä, mitä vaikka itsellä on ollut ja ei mun tarvi niitä hävetä. Mä voin kertoa ne tälleen. Ja mä haluan kertoa kaikille, että ihan mitä tahansa sun elämässä on tapahtunut, niin se ei määritä sun arvoa. Sun ei tarvi hävetä sitä, että sulla on ollut vastoinkäymisiä, meillä kaikilla on. Ja nyt niin, kuin, niin massiivinen joukko suomalaisia on sanonut, että mitä tahansa tietoiset tulisi, niin ei kiinnosta. Meillä lähdetään lukemaan niitä. Journalistiliitto jo suoma niin kans lähti tähän mukaan omalla tota, niin tunnisteellaan. Se laittoi tämmöisiä hästäkin kuin en jaa, mikä se siis tarkoittaa sitä, että olit missä positiossa tahansa tai muuta, niin journalistit ei lähde julkaisemaan näitä tota, niin, niin, niin kuin tietovuorossa sen kautta tulleita juttuja. Ja tämä vaan niin kuin jotenkin, en mä tiedä, Antaa toivoa siitä, että ehkä jotain niin kuin sydäntä meillä suomalaisilla on vielä jäljellä. Ja välittämistä, semmoista yhteisöllisyyttä, että nyt niin kuin ollaan kaikki toistemme tukena. Ja on tosi tärkeää se, että jos sulla on niin kuin tapahtunut tämä, että sulla on suorittu kiristää, niin, niin älä jää yksin sen asian kanssa. Vaikka tämän jälkeen voisi tuntua vielä vaikeammalta kertoa asioista, niin. Puhu jollekin sun kaverille, miltä sitä tuntuu. Puhu sulle jollekin läheisellekin, enää pystyt luottamaan näistä asioista. Ja, ja, tai ammattiapua. Pidä huolta siitä, että et jää yksin niiden asioiden kanssa. Ja vaikka nyt tuntuu siltä, että, että niinku huominen tai varsinkin joku vuoden päästä, me monesti ajatellaan asioita liian pitkälle, niin tuntuu, että ei jaksa elää sinne saakka. Joku voi olla niinku niinkin pahassa tilanteessa. Niin muista se, että ei sun tarvitse niinku miettiä elämää niin pitkälle. Että niin kun jaksat vaan huomiseen, elät tämän päivän vaan ja huomenna katot sitten, että miten taas jaksat seuraavaan päivään ja niin edelleen. Sun ei tarvi ottaa sen isompia steppejä. Ja se mitä mä haluan sanoa sulle, niin kuin monille sanonut, että, että niin kun, vaikka se tuntuu niin kliseiseltä, niin, niin, se on jännä, että aika parantaa haavoja. Ihan mitä tahansa, niin kuin itselläkin vastoinkäymisellä on elämässä, tuntuu just siinä hetkellä, että nyt oikeasti seinät kaatuu päälle ja nyt ei jaksa enää elää niin sitten niin kuin, aina kun kaikki on sanonut, että niin että jaksat vaan, vaan huomiseen, niin se aika parantaa. Että jossain kohtaa niin kun se pahuus, mitä sulla on ehkä tehty tai näin, niin se ei enää tunnu samalta, että se, se paha tunne, niin se ei ole enää niin voimakas siinä. Ja niin se on joka kerta käynyt. Ja sen takia niin, niin mä voin luvata sut, että joku päivä vielä niin näet enää. Ne, niin se, mitä on tehty, niin se ei enää ole niin siinä niin pinnalla sillä tavalla, että, et sun on vaikea elää, vaan pääsen sen yli. Mutta muista vaan jaksaa huomiseen. Ja me tullaan ottaa tämä asia tosi vakavasti täällä. Muutama totani, niin, toimenpide tähän liittyen itselleen valmisteilla. Ja tota niin, me tullaan edus eduskuntapuolueiden kesken yhdessäkin niin Ihan näitä järjestelmiä laajemminkin tarkastelemaan, että, että kukaan suomalainen ei joutuisi uhriksi tämmöisiin. Että, että, niin kun, tämä on hirveän monisyinen paketti, mutta niin tuntuisi nyt vaan helpulta sanoa, että, että nämä ja nämä ja nämä nämä asiat tehdään, mutta nämä just se, että jos ne halutaan tehdä kunnolla, ne niin kaikki joudutaan selvittämään, että saadaan niin hyviä ratkaisuja sitten. Mutta muista, että sinä et ole yksin ja mitä tahansa on käynyt elämässä, niin. Meillä kaikilla on vastoinkäymisiä ja se on ihan normaalia. Se on epänormaalia, jos pääset tämän elämään, elämään sillä tavalla, että niin kuin ei olisi tapahtunut mitään vastoinkäymisiä. Mutta teille hakkerit, jotka olette tuon tehnyt, niin, niin, niin toivon kyllä, että, että palatte niin helvetissä, että ei tällaista vaan niin kuin voi tehdä kellekään. Katsotaan vielä muutama. Mä sanon tämmöistä sivustosta, kun. Tietovuotoapu.fi, se perustettiin nyt aivan vasta. Ja siellä on niin kuin tosi kattava paketti niin kuin sulle jos sulla tai sun lähiomaisella tai jollakin on tapahtunut tämä, niin voit hakea apua. Ja tässä on siis tosi laaja joukko niin kuin luotettavia viranomaisia taustalla, jotka on kertonut. Siellä esimerkiksi siis sanotaan näin, että et pidä yllä päiväkirjaa tekemistäsi toimista. Näillä tiedolla voi olla tärkeä rooli esimerkiksi poliisille sekä vahinkorvauksia arvioitessa tai hakiessa. Päiväkirjaa pitämällä pysyt myös itse kärryllä tehdystä toimenpiteistä ja voit tarvittaessa palata niihin tulevaisuudessa. Sitten kerää todisteita, eri juurikin nämä kiristysviestit, mitä on saattanut tulla, ota niistä kuvakaappaus, säilytä niitä tietokoneella, sitten kun tutkinta alkaa, niin sulla on ne tallessa, niitä tarvitaan. Ja tämä on, mistä sanoin jo äsken, eli älä maksa lunnaita, älä kommunikoi kiristäjän kanssa. Ö, tut, se, jos tätä tekee, niin, niin, niin ne rikolliset tajuavat, että tätä kautta voi tienata, ja, ja silloin me ikään kuin luodaan semmoista mielikuvaa niille, että tämä on semmoinen toimiva malli, millä ihmisiä voi uhata. Että niin ei, ei lähetä siihen ollenkaan mukaan. Aatellaan myöskin niitä ihmisiä, jotka saattaa tulevaisuudessa joutua tämmöisen uhriksi. Ja muista se, että jos sä nyt maksat jonkun verran, niin saattaa just sitä kautta se rikollinen tunnistaa, että hei, että tässä oli semmoinen, joka voisi maksaa. Nytpä kysytään täältä lisää, että, että, että nyt me halutaan vielä varmistaa, että tulee toinen kiristyskirja ja niin edelleen. Kaikkea tämmöistä voi tapahtua ja siksi niin kuin, ei kannata itsesikään takia tehdä tätä, että meet, meet maksamaan tai, tai kommunikoimaan sen kanssa. Se on poliisiasia. Ja poliisille rikosilmoitus pyydetään, että poliisin verkkosivulla tehdään, ei hätäkeskukseen. Ja äm, sitten tota, niin, niin, tuo henkilökohtainen luottokielto, niin se kannattaa ottaa, jotta kukaan ei sitten voi sun nimissä ottaa lainaa. Niin laita se myöskin tota, niin menemään. Kaksi tahoa, jotka pitää luottorekistereitä Suomessa, on asiakastieto ja bisnode. Äm, sitten tota, tee maksuton osoitteenmuutoskielto Osoitteen muutoskielto postiin, koska tällä hetkellä tota, niin, niin, se voi niin kevyesti muuttaa, niin, niin muista, että tämä teet, että niin kuin sitä ei voi nyt muuttaa sitten. Myöskin maksuton rekisteröintikielto kannattaa tehdä PRHlle ja tata, niin vaihda sun salasanat ja kaikki tämmöiset palvelut, missä vaan mahdollista, niin ota se kaksivaiheinen tunnistus Esimerkiksi Facebookissa, niin, niin on tata, niin, niin, mulla kaksivaiheinen tunnistus tai vaikka Twitterissä tai näin, niin se kannattaa ottaa käyttöön. Ja tota, niin, niin Täällä on hirveän paljon tämmöistä hyödyllistä tietoa, mitä sun kannattaa käydä katsomassa. Tietovuotoapu.fi. Ja vaikka just sulle ei olisi tapahtunut tätä, niin todennäköisesti meillä kaikilla on joku tuttu, jolle tämä on tapahtunut. Niin, niin luen nämä läpi ja voit auttaa sitten niin kuin sitä, kelle tämä on tapahtunut. Joo, no niin. <coughs> Mutta niin, ja se piti vielä kertoa tuosta, että nyt tosiaan se tämän. Tota, vastaamon toimitusjohtaja, niin, niin tämä Ville Tapio, niin se oli yksi ja puoli vuotta siis niin pidätellyt tätä tietoa, se oli tiennyt tästä, niin se on nyt sitten erotettu vastaamosta, ja siellä nyt sitten selvitellään tuota asiaa, että tämä on niin kuin myöskin viesti kaikille niin kuin tämmöisille yrityksille, että, että niin kuin, jos tulee tieto on joku niin tämmöinen asia tai on hoidettu huonosti tämä tietoturva tai näin, niin sen tulee löytämään edestään. Ja siksi nämä asiat pitää kaikkia laittaa kuntoon. Kun tämä paljastuu, vaikka sitä voisi pidätellä jonkun aikaa, ajatella, että sillä mä tästä selviän yli, niin ei selviä. Ne potkut tulee. Että jokainen laittakoon kuntoon nämä asiat. Mutta joo, hirveän vaikea juttu, mutta, mutta totani, niin Ollaanpa saatu tuosta puhuttua ja ehkä jättyä vinkkejä ja, ja silleen niin kuin toivottavasti. Niin, en mä osaa sanoa enempää tästä aiheesta, mutta anteeksi kovasti vähän sen herkisti, tuota, niin, niin nämä, on, nämä mielenterveysasiat semmoisia, että, että siellä kun lähdetään tekemään vääryyttä, niin se vaan tuntuu jotenkin niin pahalta. Se on ollut omassa työssä keskittynyt niin paljon näihin ja puhun sitä terapiatakuusta esimerkiksi, niin on vähän semmonen, että se on, se on, vaikea, mutta kiitoksia kun jaksoitte. Hei, mennään puhumaan sitten seuraavasta aiheesta, niin ehkä me, ehkä me päästään pinnalle enemmän, mutta tuota, niin, niin, puhutaan noista pelikoneista. Nimittäin Iltalehti lehti kirjoittaa Tästä sosiaali- ja terveysministeriön niin kuin työryhmän uudesta raportista. STM-asiantuntijaryhmä väläyttää, Pelihaittojen torjuntaa voitaisiin tehostaa poistamalla automaatit kokonaan markkinoilta. Tähän voi kuulostaa hyvinkin radikaalilta ehdotukselta, että pelikoneet pitäisi kokonaan kaupoista poissa. Mutta sitten kun aletaan ajattelemaan sitä, että. Jos verrataan vaikkapa muihin maihin, että mikä siellä on tilanne, niin ei siellä ole lähellekään niin kuin tällaista tilannetta, että näitä rahapeliautomaatteja on niin laajasti saatavilla, sijoitettuna aivan kaikilla kaupoissa ja kioskeilla ja muuta. Tai niin loppupeleissä on ollenkaan radikaali ehdotus. Ja mistä tästä juontaa juurensa, miksi tämmöistä nyt sitten STM lähtee ehdottamaan, niin se liittyy siihen, että äm, nyt niin kuin täällä eduskunnassa niin on käynnissä tämä prosessi tämän arpajaislain muuttamiseksi, tullaan uudistamaan, ja siinä yksi semmoinen tosi keskeinen lähtökohta on se, että nimenomaan näitä pelihaittoja tullaan vähentämään. No tästä vastaa omistajaohjausministeri Tytti Tuppurainen tästä valmistelusta demareista, tai se on niin vastuuministerinä tässä, kun hän on omistajaohjausministeri. Hän myöskin tuolla eduskunnassa suuressa salissa sanoi meille silloin, sitten on muutama viikko aikaa, että, että myöskin hän tulee varmistamaan sen, että tästä tulotuksesta tullaan pitämään kiinni. Eli toisin sanoen, että järjestöt tulee saamaan, ää, niin kuin, siis toisin sanoen maksimoidaan ihmisten häviämät rahat, jotta veikkaus voisi tulottaa niitä valtiolle, jotta valtio voisi jakaa niitä erilaisille järjestöille. Muun muassa tuolla Aasiassa olleet tupakavastaiset kampanjat ja muut, mitä siellä on järjestetty näillä rahoilla, mitä ihmiset on hävinnyt, niin ne on just niin kuin tätä. Toki siis pitää ymmärtää se, että, että, että niin kuin tällä hetkellä moni ö, urheiluun liittyvä taiteeseen, ö, kulttuuriin, nuorisoystöihin liittyvä rahoitus tulee nimenomaan tämän veikkauksen tulotuksen kautta. Ja siksi tämä on niin epäterpittää kuvio, että veikkausta on ikään kuin sen asemaa ja, ja toimintaa ja laajuutta on yritetty perustella sillä, että kun nämä järjestöt tarvitsevat sitä rahaa. Ja nyt sitten kun... Ymmärrät, että kun se raha ei tule suoraan niin kuin, samalla tavalla niin kuin valtion budjetista kuin muilla, vaan se tulee ikään kuin veikkauksen kautta allokoidusti, niin silloin niin kuin, veikkaus on päässyt vähän niin kuin, ostamaan hyvää karmaa ikään kuin näiden järjestökentän ja taiteilijoiden ja liikunnan ammattilaisten ja muiden niin kuin, parissa. että Sitä on ollut vaikea ehkä moneen kritisoida, koska tiedetään, että sitä kautta se raha nimenomaan meille tulee. Tää Totani, niin Slogan, mikä veikkauksella, että suomalainen voittaa aina, niin siinä niin on, on just tämä markkinoinnin ajatus taustalle, että suomalainen voittaa siksi aina, että se raha, mikä se häviää, niin se menisi sitten näille erilaisille järjestöille, ja liikunnan puolelle ja niin edelleen. Mutta todellisuudessa suomalainen, suomalainen häviää aina, ei voita. Kaikessa totani, niin pelaamisessa, niin sieltä on pakko saada tuotottaa veikkauksen, joten suomalainen häviää aina. Ja sitten näitä rahoja menee myöskin, myöskin, sellaiseen toimintaan, joka ei ole, ihan, ei ole niin tärkeää että, kuin se, että joku perhe isä tai äiti niin menettää ne ruokarahansa, jotka hän koukussa pelaa siellä jossakin S-marketissa tai K-marketissa. Eli tämä nyt laki yritetään uudistaa ja otetaan tästä tota, niin, niin pikkasen ähm, esimerkkejä vertailukohtaanosta muista maista pelikoneiden puolesta. Mähän siis itse on sitä mieltä, että ehdottomasti pelikoneet pitää saada kaupoista pois. Siis aivan ehdottomasti. Ähm, se, niin nämä pelikoneet on niin sanottuja punaisia pelejä. Ne on äärimmäisen koukuttavia. Siihen jää pelaamaan häviämis, häviämisen jälkeen. Koko ajan pitää laittaa uutta rahaa sisään ja, ja on bonuskierroksia ja niin edelleen. Totani, niin ne on semmoiset, mitkä pitää ihan oikeasti saada pois. Ja mä oon sitä mieltä, että, että niin kun nämä pitää siirtää niihin pelaamoihin, tota veikkauksen näihin tiloihin, eikä niin, että sieltä kun tulee lapsiperheet, niin aina sitten siinä on se riski, että saattaa lähteä pelaamaan. Ja vaikka ne on ikärajattuja alueita, niin monet nuoretkin sitten koko ajan kärkkyä yrittää päästä pelaamaan. Ja se on niin ikään kuin cool juttu, että kuka sinne sitten pääsee pelaamaan ja näin. Ehdottomasti pitää saada pois. Mutta täältä tosiaan näitä ö, esimerkkejä muualta, niin katsotaan täältä Maikkarin uutisesta. Täällä oli näitä, missäs meillä nyt oli noin muiden maiden esimerkit. Öm, joo, eli elikkä, elikkä, täällähän tämä onkin. Öm, Norjan mallista puhutaan, joka tota niin, niin, näitä haittoja torjuu tehokkaammin. Ja 13 vuotta sitten, niin siellä poistettiin nämä peliautomaatit julkisilta paikoilta. Ja seuraavana vuonna sitten näitä automaatteja oli jonkin verran takaisin, mutta niitä oli paljon vähemmän ja sääntely oli huomattavasti tiukempaa. Ja tota niin, niin, tänä vuonna nyt. Veikkaus vähentää 8000 hajasijoitettua peliautomaattia, se kuulostaa ehkä isolta, mutta kun miettii, että kuinka paljon niitä sitten niin kuin on Suomessa, niitä, on, niitä jää jäljelle se yli 10 000 tähän maahan. Eli ymmärrätte, että niin kuin ihan jäätävä määrä löytyy täältä näitä pelikoneita Suomesta, ja sieltä kupataan sitten sitä rahaa. Ja... Äm, Ylipäätään Maikkarin Maikkari uutessa on tämä, että ylipäätään Suomessa pelataan automaatilla huomattavasti enemmän kuin tämän työryhmän selvityksen verkkimaissa Norjassa, Ruotsissa, Tanskassa, Britanniassa, Italiassa ja Puolassa, joissa automaatteja on arkiympäristössä vähemmän. Eli todellakin tämä on niin jäätävän kokoinen ongelma. Tämä on kansanterveydellinen ongelma sinänsä, että se addikti on täällä mielessä, se vaikuttaa kaikkeen sun muuhun elämiseen, kun sulla on mielessä monesti, että pitää päästä pelaamaan ja näin. Se voi ajaa sut pikavippikierteeseen, että otat itselle rahaa tilille, vaikka sulla ei ole tarpeeksi niin pelata, niin otat sitä pikavipillä ja alat pelaamaan. Ja entisestään sitten pahenee tilanne, saattaa maksuhäiriömerkintä tulla ja niin edelleen. Eli tää, tää voi vie ihmisen niin todella alas ja näitä tapauksia on älyttömän paljon. Jos haluatte käydä seuraamassa henkilöitä, mulle tulee yksi esimerkiksi mieleen, tämmönen kuin Jenna Mäkelä, Mäkinen, Mäkelä muistaakseni Twitterissä, niin hän on käynyt läpi just tämän addiktion ja, ja, päässyt näistä pelikoneista irti. Hän on tosi kova aktivisti tämän asian suhteen, on yleellä haastattelussa ja muita, niin käykää lukemassa, kuklatkaa hänet ja käykää lukemassa hänen tarinansa. Se ehkä avaa myöskin niin meille, jotka ei olla pelattu ja jotka ei ehkä pysty samaistumaan, että kuinka isosta addiktiosta on kyse ja kuinka paljon rahaa sinne voi oikein palaa. Mutta summa summarum, oma kanta on se, että kun täällä eduskunnassa tämä asia tulee käsittelyyn, niin mä tuun ehdottomasti sitä mieltä, että nämä pelikoneet pitää kokonaan saada pois. Kaikista näistä ruokakaupoista, koska muuten ne on siellä nimenomaan houkuttelemassa niitä lapsiperheitä ja, ja, ja muita nuoria, ja näin se ei voi olla, että ne pitää saada niihin pelaamoihin sisälle. Joo, no sitten puhutaan tuosta kansalaisaloitteesta, joka nyt alko poikien silpomiseen liittyen. Nyt tällä hetkellä viimeksi, kun tuossa katsoin, niin, niin, lukema oli 7156. Käydään nopeasti kurkkaamassa, että paljonko siellä on tällä hetkellä allekirjoituksia. Menee vaan tuonne kansalaisaloite.fi, ja siellä on semmoinen kohta, kun selaa kansalaisaloitteita, ja sieltä sitten kun katsoo, niin näkee. Ja nyt on 7280. Katohan kerta kaikkea. Tässä on tullut tota niin, niin 100 allekirjoitusta sillä väliin. Jos näet, on vielä käynyt allekirjoittamassa tätä, niin käy ihmeessä. Ja mistä tässä asiassa puolestaan sitten on kyse? Suomessa on tällä hetkellä sallittua silpoa poikien sukupuolielimiä rituaalisin syyn. Puhutaan niin sanotusti ei-lääketieteellisestä ympärileikkauksesta. Suurimmalla osalla pojista niin, niin, se esinahka ei ole liian tiukka. Sanotaan, että on ihan vaan siis tietty osa, jolla se on niin, niin tiukka, että sitten niin jossain kohtaa pitää tehdä tämmöinen lääketieteellinen ympärileikkaus, jotta ei kipeydy tai tulehduksia tai muuta vastaavaa. Mutta tämä ei kosketa oikeastaan melkein ketään, tosi harvoja, ja niitä, jos koskettaa, niin heille tehdään lääketieteellisen syyn. Ja lääketieteellisen syyn tehdään vaan niin kuin asioita, jotka on tavallaan tuo parannuksen siihen lähtötilanteeseen. Ja nyt sitten rituaalisin syyn, esimerkiksi vaikkapa islamissa, juutalaisuudessa, Afrikassakin monissa kristityissä kulttuureissa, niin edelleen, niin tehdään näitä, että automaattisesti kaikilta pojilta napsastaan pois tämä esinakka. Suomessa lääkäriliitto, nuoret lääkärit, Suomen lastenkirurgiyhdistys, niin ei kukaan suosittele tätä ympärileikkausta automaattisesti just sen takia, että se on ei välttämätön toimenpide. Se tarkoittaa sitä, että aina on se komplikaation riski, että jotain saattaisi tapahtua. Joku tulehdus saattaisi syntyä, jouduttaisiin tekemään korjausleikkaus. Joka tapauksessa sehän tulee vaikuttamaan tämän miehen elämään, nimittäin ymmärrättekö sitä <laughs> Tässä kun jotain havainnointivälineitä, niin voisin havainnoida, mutta kun terska on miehellä se niin tuntoherkin osa siinä sukuelimessä, sen päällä kun on sitten se esinahka, niin jos se vedetään sitä päätä, leikataankin pois, niin että se terska on koko ajan paljana, niin silloinhan se pääsee koko ajan tota niin, niin osumaan sun kankaisiin ja vaatteisiin, mitä sulla tuolla on, ja, ja se tulee sitten tarkoittamaan sitä, että se niin kuin tuntoherkkyys tulee automaattisesti vähenemään, ja sehän on ihan loogista. Ja tämä vaikuttaa sitten niin kuin siihen, että esimerkiksi vaikkapa itse niin pitää käyttää rasvaa. Tässä on niin kuin iso ero, että jos olet ympärileikattu, niin lähtökohtaisesti aina käytät jonkunnäköistä rasvaa. Sulla on siellä sängyn vierellä joku purkki. Ja sitten jos et ole ympärileikattu, niin sitten se esinakka sinä päällä, kun sitä liikuttaa, niin ei sitten tarvista rasvaa. Ja tämä esimerkiksi valinta nyt tehdään sitten näiden poikien puolesta, jotka ympärileikataan automaattisesti siinä syntymässä. On paljon erilaisia juttuja. Se tuntoherkkyys liittyy myöskin siihen, että Monille varmasti se ensimmäinen kerta, kun harrastaa seksiä, niin voi olla muutenkin sillä tavalla jännittäviä odotusarvot voi olla tosi korkealla ja, ja niin edelleen. Ja sitten, jos yhtäkkiä sitä herkkyyttä ei olekaan niin paljon ja kaikki ei menekään niin elokuvissa ja se, että, että kun sinne tulemissa kestää sitten kauan joskus parisuhteessahan taas niin kuin, se, että... että niin kuin, niin kuin kestää, niin se, se voi nähdä myöskin sillä tavalla, että se voi olla myöskin etu, mutta se, että kun miettii tällaisia jätkiä, jotka on niin kuin ensimmäistä kertaa, niin oma, ilman, että ne itse valitsee, niin se, että jos ei meinaa tulla, niin sitten ihminen alkaa miettimään, että onko mussa sitten joku vika, vaikka ei oo, niin alkaa vaan miettimään sitä ja se voi olla kolaus myöskin itsetunnolle. Että niin kun tällaisia valintoja missään mielessä vanhempien pitäisi pystyä tekemään, mutta tällä hetkellä pystyy tekemään. Tämä johtuu siitä, että Suomessa korkein oikeus linjastan asian niin, että vaikka niin tyttöjen sukupuoleminen silpominen kuin poikien sukupuolellinen silpominen täyttää tota niin, niin tunnusmerkistön, niin... Poikien osalta sitten, jos se tapahtuu niin kuin uskonnollisiin tämmöisiin rituaalisiin syihin vedoten, niin, niin silloin siitä jätetään rangaistus antamatta ja tästä on siis päätös olemassa. Ja tähän korkein oikeushan Suomessa se oikeusjärjestelmän kolmas korkein aste, joka antaa tämmöisiä ennakkoratkaisuja millä tavalla näiden alempien oikeusasteiden pitää jatkossa sitten antaa ne tuomiot. jos nyt jatkossa joku pikkupoika silvotaan, eli siis tehdään eläketteellinen ympärileikkaus, ja se sitten valittaa tota, niin, niin oikeuteen, että tämmöinen on tehty heidän pojalleen, vaikkapa esimerkiksi se isä on ottanut sen lapsen ja käyttänyt kysymättä lupaa ja näin, niin Siinä just niin kuin tämä tilanne voi tulla sitten, että katsotaan, että, että uskonnollisten syyden vuoksi niin se rangaistus jätetään antamatta. Tyttöjen osalta ihan sama vaikka kuinka vetoaisit islamiin, vaikka Somaliassa tehdään eniten näitä ympärileikkauksia, niin tuomio tulee aina. Tässä on niin kuin selkeä tasa-arvoongelma. Pojilla ei ole oikeutta päättää tällä hetkellä omasta kehostaan täysmääräisesti mitä ne on syntymässä saaneet, vaan sieltä voidaan leikata se pala pois ilman, että ketään tullaan tuomitsemaan. Ja tämä on aivan niin kuin todella hävytöntä. Ja nyt tämä PS nuoriso, eli perussuomisten nuorisojärjestö, niin pisti kansalaisaloitteen tähän liittyen tulille. Ja alkoi keräämään allekirjoituksia, koska tätä asiaa yrittiin eduskunnassa korjata ihan muutama viikko sitten. Lakivaliokunnassa, käsettiin tyttöjä koskeva kansalaisaloite, että silpominen erilliskriminalisoitaisiin rikoslaki, niin siinä yhteydessä me perussuomalaiset yrittiin esittää, että, että erilliskriminalisoidaan myöskin tämä poikien osalta, koska tyttöjen osaltahan se on ollut jo niinku mutta sitä haluttiin vielä niinku vahventaa, mutta poikien osalta se ei ole ollut edes kiellettyä, niin jos me ei saataisiin se kielletyksi poikien osalta, mutta tämä ei muille puolelle käynyt, Mä tein sitten myöskin lakialoitteen, on kerännyt nimiä siihen, että voitaisiin muuttaa se. Mutta kun selkeästi täällä muilla puolueilla ei ole halua muuttaa tätä asiaa, niin kuin me ollaan käsittelyssä nähty, vaikka niillä olisi ollut mahdollisuus muuttaa, niin ei jää muuta vaihtoehtoa, kun nyt pitää saada kansan kautta se paine tulemaan ja PS nuoris aloittaa kansalaisaloitteen ja nyt jos saa sen 50 000 nimeä, niin se tulee tänne eduskuntaan käsittelyyn ja on pakko aloittaa kaikki kuulemiset ja asiantuntijat saa tulla kertomaan, että mitä mieltä on. No, niin vaikka lääkäriliitto, ajatelkaa siis kaikkien Suomessa lääkäreiden tämä lääkäriliitto niin on suoraan sanonut, että nämä poikien ei-lääketieteelliset ympärileikkaukset pitäisi lopettaa. Ja jos et ole sitä tehnyt vielä, niin käy ihmeessä allekirjoittamassa. Mä oon sen allekirjoittanut. Rohkaise sun kavereita allekirjoittamaan. Pyydä niin kun, oikeasti vaikka ketä sun tuttua, ketä vaan tiedät. Ja tee itse joku postaus vaikka tähän aiheeseen liittyen, jotta voitaisiin suojella myöskin niitä pieniä poikia. Tee vaikka joku esimerkiksi joku somekuva tai, tai Instastory, laita vaikka tuosta aloitteesta kuvaa tai niin edelleen. Siis ihan mitä tahansa, mutta kuhan me saataisiin tätä asiaa etenemään. Sitten tota, otetaan vielä viimeinen aihe tähän lähetykseen, keritään ottaa se, puhutaan pikkasen siitä, mitä tapahtuu Ranskassa. Öm, no, lähdetään tässä, tausta ensinnäkin on se, että viime viikolla mä puhuin tässä lähetyksessä siitä, kuinka Pariisissa oli yläkoulun opettaja raasti surmattu kadulle, siltä oli vedetty pää poikki sen takia, että se oli oppitunnilla pitänyt sananvapauteen ö, liittyviä opettanut sananvapaudesta, näyttänyt Charlie Hebdo-lehden näitä kuvia, mitä on ollut Muhammedista, ja sitten tota, niin siitä suuttuneena niin eräs ö, muslimimies oli sitten tehnyt tämän terroriteon häntä kohtaan. No sen jälkeen sitten hänen hautajaisissaan niin Macron eli Ranskan presidentti puhu. Ja tota niin, niin hän tuomitsi totta kai tämän teon, mutta muutenkin puhu siitä, että, että kuinka islam on oikeasti niin kuin ongelmissa ympäri, ma ympäri maailman ja, ja, tuomitsi tosi tiukasti islamismin ja, ja, tämän puheen aikana niin heijastettiin hallintorakennuksiin että Charlie Hebdon pilapiirroksia ja tästä sitten seuraa se, että nyt sitten yhtäkkiä tota niin, niin arabimaailmassa niin alettiin käydä kierroksilla ja Esimerkiksi Turkin presidentti syytti siitä, että nyt tässä on niin samoja piirteitä kuin juutalaisvastaisuudessa natsi ja Turkin presidentti Erdogan sanoi, että, Erdogan, niin siis sanoi, että tämän pitäisi mennä hoitoon tämän Macronin, että, että kyse on niin mielenterveysongelmista. Ja siellä alkoi laajat poikotit Turkissa, ranskalaisia tuotteita, Carrefour, ketjua kohtaan ja niin edelleen, ja myös muissa arabimaissa, esimerkiksi vaikka Katarissa. Ja nämä niin kun pomot sitten siellä vaikka Katarissakin kertoo, että tämä liittyy meidän traditioon ja uskontoon, että, että, me suojellaan tätä linjaa ja, ja sen vuoksi me, me poikotoidaan näitä ranskalaisia tuotteita. Aivan sairasta. Se on jännä homma, että äm, Miten tämä on niin, kuin niin ristiriitaista aina, että kun tulee joku tämmöinen islamilainen isku, niin ensimmäisenä sanotaan, että, että tämä ei liity islamiin. Tehän tiettään kuvion. Mutta sitten jos tuomitaan se isku, joka ei liity islamiin, siis tuomitaan niin ääri-islamismi, niin miksi sen jälkeen sitten, kun laajasti on tuomittu tämä ääri-islamismi, niin sitten tullaan sanomaan, että hei nyt tämä liittyy islamiin, te tuomitsette meitä. Sato kiinni, tässä ei ole mitään järkeä. No todellisuudessa pinnan alha me tiedetään se, että, että esimerkiksi islamin parissa just kehotetaan jihadiin, niin kuin pyhään sotaan. Ja se, että meillä on näitä tekstejä olemassa, se, että meillä on muhamadin, profeetta muhamadin äh, tämä niin kuin, Elämä, joka antaa osvittaa siitä, että miten niin muslimiin tulisi toimia, niin siellä on, on kyllä näitä valloitusretkejä islamin viemistä vaikka väkisin eteenpäin, ja, ja näin, että niin kun se, että näitä asioita nousee ja niitä iskuja tehdään Allahin nimissä, niin mä kyllä kyseenalaistan sen, että nämä ei liittyisi islamiin, koska mun mielestä nämä nimenomaan liittyy islamiin. No, mä nyt asettelen sanat näin, koska tiedät, että raja on varmasti toivionne jälleen kerran tänään maanantaina kello 20 kuulolla, joten... Tiedoksi vaan, tai terveisiä myöskin hänelle, että en aio edelleenkään yleistää kaikkia muslimeita, mutta tiedän sen, että kun näitä opetuksia on siellä keskuudessa levitetty, niin se ei ole ihme, että tämä uskonto kamppailee tämän, tämän ongelman keskellä, näiden lieveilmiöiden keskellä. Siitä kertoo myöskin se, että Ranskassa nyt sitten on näitä moskeijoja joita alettu sulkemaan, otettu tarkkailuun, sieltä on karkotettu nyt, oliko se nyt? yli pari sataa näitä radikaalia ajattelijaa ja niin edelleen. Ranska olisi kyllä voinut toimia aikaisemmin, mutta jotenkin se on vaan ollut niin naivia tuommoinen liberaali ja varsinkin Macron on ollut liberaali presidentti, mutta ehkä hän nyt alkaa pikkuhiljaa ymmärtämään, että kuinka vakavasta ongelmasta on kyse, jos tämä pesiytyy. Ranskassa kuitenkin muslimien osuus väestöstä on tosi iso, olikohan peräti jotain noin 9 prosenttia, pitää tarkistaa, Eli se kertoo siitä, että jos nyt näihin ongelmiin ei puututa, niin, niin milloin sitten tullaan puuttumaan. Että sitten niistä tulee niin kuin oikeasti niin, niin kuin jotenkin syvälle meneviä rakenteellisia juttuja, joita ei saada enää kitkettyä. Sen jälkeen ihmiset ei uskalla enää vaikkapa kritisoida uskontoa tai näyttää noita kuvia. Eli nyt pitää tehdä se tosi kova vastareaktio, ja, ja onneksi ranskalaiset on nyt, nyt heränneet tähän. Ja varmaan Charlie Hebdon iskun olisi pitänyt jo herättää kunnolla, mutta nyt kun tämä tulee toisen kerran, että viaton, yläkoulun opettaja murhataan, niin tämä oli nyt semmonen, joka sitten niin kuin, niin kuin nosti ne tunteet pintaan, että nyt menee liian pitkälle, mutta mun mielestä tavallaan tämä sama reaktio olisi pitänyt tulla jo silloin, kun Charlie Hebdo satirilehden toimituksen iskettiin ja oli kymmenen ihmistä kun siellä kuoli, niin se olisi pitänyt mun mielestä jo herättää, mutta silloin ihmiset oli, että no, kun ne kuitenkin piirtää islamista, että eihän niin kuin saisi tunteita, mutta Ruotsissa SVTn öö, niiden vastaavassa A-studiossa niin kävi vieraana tota, Ranskan suurlähettiläs Ruotsissa. siellä oli tosi hyvä keskustelu ja, ja tämä ruotsalainen toimittaja just kysyi tältä suurlähettilää tämän kysymyksen, että, niin että kun nämähän loukkaa niin, kun, tota, niin muslimia tämmöiset profeetta Muhammadissa tehdyt, että miksi näitä, eikä, eikä näitä pidä tehdä. Ja tämä suurlähettä vastasi tosi hyvin, kun hän sanoo sille, että tämä että on just tätä, että me yritetään langita, niin meidät yritetään saada lankeamaan tähän islamismin ansaan. Että se narratiivi kääntyy yhtäkkiä. Me ollaan keskustelemassa siitä, että opettajan pään katkaiseminen ja tämä raaka surma on väärin. Ja sitten se narratiivi vedetään siihen, että no, mitä se näytti näitä pilakuvia. Eihän ne ole millään tavalla niin kuin verrannollisia keskenään. Se, että näyttää jonkun kuvan siis paperilla tai muuta, niin ei sitä ikinä pitäisi seurata kenellekään murhaa, mutta nyt niitä seuraa islamin nimissä on tehty. Ja me ei koskaan saataisi langita just siihen ansaan, että siinä kohtaa, kun puhutaan, että tuomitaan terrorismia tämmöiset murhat, niin ei, ei käännetä sitä keskustelua siihen, että entä jos joku loukkaantuu. Koska niin kun, <tuh> ei piirtämisestä voi tappaa ketään ihan oikeasti. Ei se ole minkäänlainen perustelu. Katsotaan nyt sitten, jos tämä säteilee Laajemmallekin Eurooppaan, mä toivon, varsinkin Suomessakin nyt herättäisi tähän ongelmaan. Meilläkin on se 390 tarkkailtavaa henkilöä, ja se on aika iso määrä, joten niin kuin supolla, ja meillä näitä ongelmia saattaa tulla myös jatkossa, ja varmasti siis tulee. Et se, mitä Ruotsissa tapahtuu, niin se tapahtuu Suomessa jollain aikajänteellä, ja siellä tilanne on vielä katastrofaalisempi, mitä meillä täällä Suomessa on. Yritetään puuttua näihin asioihin ennen kuin on liian myöhäistä. Hei, otetaan nyt kommentteja sitten messiin täältä. Hmm. Hapan Silakka ö, kirjoittaa, äänestin Sebua, jännä, Big Brotherista pääsee noin ylös. No mä nyt hirveän ylhäällä kuitenkaan ole, että täällä mä on teidän ääntä, ääntä pitämässä, tuotani, ja minä voin tästä tipahtaa ihan milloin tahansa poissa, että totani, niin, ei tämä sen kummosempaa. Mä itsekin ajattelin aikaisemmin, että kansanedustatte jotenkin niin, siellä jossakin ylhäällä, mutta nyt kun on nähnyt, niin tämähän on ihan samanlaista rengin hommaa kuin mikä tahansa muu työ, että tota, niin, niin, ei se nyt niin, niin korkealla ole sinänsä. Joku lääkäri esimerkiksi tekee mun mielestä arvokkaampaa työtä kuin mitä mä teen. <coughs> Frank, Frank Maka kirjoittaa, ei PS ole kyllä tehnyt yhtään mitään maahanmuuton estämiseksi. Kiitos kriittistä kommentista halusin tuohon vastata sille, että perussuomalaiset on oikeastaan jo pidemmän aikaa ollut muuttamassa koko Suomen maahanmuuttopolitiikkaa ihan toisen suuntaan. Meidän kannattaa katsoa sitä perspektiiviä, että me muistetaan muutamat faktat. Silloin ennen jytkyä 2011, kun perussuomalaiset oli tosi pieni puolue, viiden kansanedustajan puolue, niin kannattaa käydä katsomassa vaikka YouTubesta klippejä, että miten vaikkapa maahanmuuttopolitiikkaa käsiteltiin, miten perussuomalaisia Jussi Hallahoa käsiteltiin, Haukuttiin ihan suoraan. Puhuttiin, että ei ole olemassa mitään maahanmuuttokriittisyyttä. Maahanmuuttokriittisyys on peiten nimike rasismille. Tota niin, niin, Tämä niin, tarkoittaa sitä, että edes, niin, ei voitu keskustella kriittisesti näistä asioista. Mutta sen jälkeen, kun me ollaan niin, kun tosi, tosi paljon... Tota niin, niin, paukutettu menemään, niin yhtäkkiä siitä onkin tullut valtavirtaista ajattelusta, että hei, että voi olla maahanmuutto kriittinen, että maahanmuuttoon voi suhtautua kriittisesti. No sen jälkeen, no viime hallituksessa, toki siellä oli se siirtolaiskriisi, mihin me ei voitu vaikuttaa, että se lähti liikkeelle, mutta koska Juha Sipilä sanoi kommentit, mitä sanoi, että Suomeen suuntautui vielä enemmän, mutta se, että turvapaikkapoliittinen ohjelma, siellä oli 80 kohtaa, niin sitä aloitettiin toteuttamaan tiettyjä kiristyksiä tehtiin. Me oltaisiin haluttu tehdä vielä enemmän, mutta kun Suomessa on tämä, nyt tulee pointti numero two, katsonut liikaa Joe Bidenin tenttiä kuin pointti numero two, <laughs> mutta niin, konsensuspolitiikka, että hallituksessa on ö, tämmöinen niin kuin koalitio, jossa tehdään kompromisseja. Se tarkoittaa sitä, että silloin me ei päästä runnomaan kaikkea niitä ajatuksia, mitä meillä on, vaikka tehokkaammista palautuksista, kymmenen vuoden kansalaisuusvaatimuksista, asumisvaatimuksesta ja niin edelleen. Eli me sitä enemmän saadaan painoarvoa näille meidän ajatukselle, mitä enemmän öm, tota niin, niin, niin kuin vaaleissa tulee ääniä, jotta sitä enemmän kansanedustajia pääsee läpi, jotta meidän edustus on isompaa täällä, jotta meillä on sitä painoarvoa enemmän. Eli näin tämä niin kuin menee. Mutta koko ajan me tehdään näitä esityksiä, mutta kansasta on kiinni, että kuinka iso painoarvo meillä tulee olemaan ajaa näitä esityksiä. Et näin mä sulle vastaisin. Öm, Totani, niin, sulle oli tosi hyvä kriittinen kysymys, niin siitä kuule onneksi olkoon, oot voittanut tämän mukin. Laita sun totta niin, niin, yhteistyötä mun sähköpostiin sebastian.tynkkynä, että ps, anteeksi siis toi eduskunta.fi on mun sähköpostiosoite, niin Frank Maka. Öm, Timo Nisula, äänestäisin sataprosenttisesti, jos olisit vaalipiiristäni. Missä vaalipiirissä Timo Nisula satut olemaan? Mä siis itse on tuolla Oulussa. Paavo Korpila, miten EU-tukipaketti etenee? No se tällä hetkellä etenee sille, että odotellaan, että pääministeri tuo sen käsittelyyn, sen pitää mennä perustuslakivaliokunnan käsittelyyn, ja siellä katsotaan sitten, että kuinka iso määrä enemmistön se tarvii, jotta se voi tulla hyväksytyksi. Ja toki toivon, että se tarvisi mahdollisimman suuren määrä enemmistön, jotta se voidaan tota, niin, niin, kaataa, mutta odotellaan tällä hetkellä. Myöskin kansalaisaloite tähän liittyen nyt on eduskuntaan niin tuloillaan ja päästään sitä myöskin käsittelemään. Ja Timoni sulla vastasi, että Jyväskylästä näköjään oot. Ruis Leipä. No siellä kirjoittaa islamista tiukkaa tavaraa. Öm, Jorma Kalevi, mitä hyvää tämä punavihreä hallitus on tehnyt? Monesti tulee esille vaan virheet. Öm, mitä hyvää? Öm, no, mitäs mä sanoisin oikein hyvää? No, nyt on, mm. ootas nyt pensaverot, tukipaketit, sukupuolinuettorat, henkilötunnukset, mitäs täällä nyt on, turpeen alas nyt tää ilmastopolitiikka, maahanmuutto, isis, vaimot, siis ootas mitä kaikkea muuta. Sitten öm maskijutut. Siis kun mulla vaan tulee, tämä on ollut vähän tämmöistä kriisiä kriisin perään. Antti Rinne jo pääministerinä ehti erotakin tässä hallituksessa. Kuuluu valtiovarainministeriö eromaan sen huija, se, kun ministerille maksaa sen koulutusrahat. Ja Sirpa Paaterokin on joutui eroamaan. No tässä lähetyksessä puuttuisi Tuppra. Siis kyllä siellä on tehty asioita niin päin prinkkalaa, että niinku vaikea hakea semmoista, että niinku tämä nyt on tehnyt niin hyvin, että muut ei tätä olisi voinut tehdä. Siis puhutaan koronakriisistä, niin toki kaikki puolueet on yhdessä ajanut näitä niin, kun, tota niin, niin yksimielisesti eteenpäin niin kun kansanterveyteen liittyviä asioita, mutta että se olisi mennyt myöskin toisinpäin, että jos me oltaisiin hallituksessa, niin demarit ja muut olisivat meidän tukena siinä, että tavallaan siitä on vaikea sanoa sille, että mutta sanotaan, että eivät aivan penkin sitä hoitaneet, mutta se maskisuostus olisi voinut tulla kyllä viime keväänä. Alright, Mutta hei, mä tahan kiittää teitä tästä lähetyksestä, että olitte mukana. Ja, ja tota niin, niin, anteeksi vielä kovasti, että, että vähän, sen, vähän sen ei mennyt paketti pysyä kasassa niin sanotusti. Oli vähän vaikeita aiheita, mutta, mutta kiitoksia, että pysyitte mukana. Ja, ja nähdään taas ensi maanantaina sitten kello ö, 20. Ja nyt ei muuta kuin mukavaa illanjatkoa kaikille. Moikka moi!